Joo, tässä on paljon ollut puhetta postin luotettavuudesta. Nytkin tuli Siuntion kunnalta, tässä katsoin viikonlopun mainospostia ynnä muu paskaposti ohessa, niin Siuntion kunnalta, niin mä mukaan asun mun luonani Venäjän federaatio Tampereella. Että niin, se näisten postijakelun luotettavuudesta, että sopii kysyä, että millä lukutaidolla toimitaan Siuntion kunnassa, jos kuvittelee, että Ryssän federaatio asuu Tampereella. Ja sitten postinjakajalta, kun oli vielä väärä postinumerokin. Toki mä olen Tampereella, mutta tuo oli jotain muotialan postinumeroita. Että niin, voisiko antaa pikkusen palautetta postinjakeluun Tampereella ja Siuntion kuntaan. Kurkistetaan seuraavaksi, mitä siellä on tullut. Kuntavaaliehdokas Tampere. Luotettavuutta postin palveluihin, varmaan sitä kaipaa moni muukin. Ollaan yhteyksissä samalla kun kerätään nimiä kuntavaalien yhteyslistalle kuntavaaleihin 2025 keväälle. Tervetuloa. 100 asettaa voi yhteislistakin, kuten puolueekin. Mutta seuraavaksi katsotaan Siuntion kunnan molopäisyyttä, että missä järki luuraa ja minkälainen lukutoukka on, että kuvittelee, että Ryssän federaatio asuu Tampereella. Se on moro.